Joo, ei nyt oikeastaan sen ihmeellistä. Tuliko yllätyksiä? No kelkka vähän, niin se niin kuin reaktion voimakkuus yllätti. Että miten niin Hertta kovasti pakitti sitä ja se teki kuitenkin koko aika kovasti töitä sitä vastaan. Niin. Se oli vähän semmoinen. En tiedä, ei sen kanssa ole mitään tehty, niin ei ollut mitään ja seurakoira se on kuitenkin, että niin. Joo. Selvä. Mä käyn tämän pöytäkirjan läpi. Sä tiedät jo tässä vaiheessa, koko rata vaikuttaa kaikki arvosanoja, vaikka mä luettelen tässä erikoiskokeita. Ja jos lukemisen jälkeen jää vielä kysyttävää, niin kysy. Otetaan ensimmäinen tuo laukauspelottomuus, eli suhtautuminen laukauksiin. Niin siinä on selkeä reaktio laukauksiin ja aiheuttaa pientä hermostuneisuutta siinä. Se ei kuitenkaan siirry pelon puolelle eikä semmoiseen voimakkaaseen väistöön. Se pieni levottomuus siinä näkyy laukauksessa. Eli se on plussalla arvosanan laukauskokeilla. Luokse päästävyys eli suhtautuminen vieraisiin ihmisiin. Se on koko testin, se on hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin, eli se saa arvosanan +3. Kovuus, miten se muistaa nämä epämiellyttävät tapahtumat ja paikat, kun se tulee uudelleen. Niin siinä on esimerkiksi tynnyrille kun mennään, niin se jättäytyy selkeästi. Mä olen puheenopettaja, niin sen jälkeen se kaartaa. Ja sitten kun sä menet kyykkyyn ja houkuttelet, sitten se tulee sinne perille. Siinä on muistijälki. Pikkasen apua sinulta, niin se pääsee siitä yli. Eli arvosana on +1, on vielä hieman tehty. Koiran temperamentti eli vilkkausaste. Se on sen koiran reaktioiden nopeus, reaktioiden suunta, keskittymiskyky ja sopeutuminen noihin uusiin tilanteisiin. Niin, vaikka se on pieni koira, se reaktiot on nopeat, ne oikeasuuntaiset, se keskittyy olennaiseen kun jotain tapahtuu, eli se saa arvosanan +3 vilkas. Hermorakenne, miten se henkisesti kuormittuu radalla ja miten se palautuu osasuoritusten välillä, niin se selkeästi kuormittuu, mutta tähän kuormittumiseen se ei tarvitse lisäapuja palautumiseen, eli se palautuu vielä omillaan. Eli arvosana on +1, se on hieman raakana. Sitten taisteluhalu, miten se nauttii leukojen, hampaiden ja lihasten käytöstä tai miten se nauttii itse taistelusta. Tuossa alussa leikissä se lähtee mukaan, oikein innokkaasti se vastustaa, se örisee, pistää hanttia siinä. Se ei kuitenkaan kestä kuormitusta siinä. Hyvin semmoinen, kun vähän aikaa pitää paikoilla, niin ote alkaa heti löystyä ja pari kertaa se siitä jo irrottikin. Mutta se on erittäin innokkaana mukana siinä. Samaa taisteluhalua se osoittaa myös kelkalle. Vaikka kelkka tulee ja se hirvittää sitä, niin sieltä tulee ne kirosanat, että minä tulen kuitenkin eteenpäin. Se säikähti ja taas se kiroili ja tuli eteenpäin. Se on myös sitä taisteluhalua. Niin arvosana on +2 on kohtuullinen. Sitten on puolustushalu, miten se haluaa puolustaa teitä, kun te kävelitte meidän supermarkettiin kohti. Alkuhyökkäyksen aikana sieltä tulee pieniä merkkiä, että se haluaisi puolustaa. Hyökkääjä hyvin vielä niin kuin vahvistaa sitä, että nyt teet oikein ja antaa periksi ja aloittaa uudelleen hyökkäystä. Mutta se ei niistä avuista huolimatta se ei nouse sen voimakkaammaksi. Eli puolustushalu on +1 on pieni. Sitten terävyys. Koiran kyky reagoida aggressiolla on lähinnä se kynnys, kuinka nopeasti se reagoi. Niin erikoiskoe on tuo seinähyökkäys. Niin seinässä ei enää tule vastustamista. Eli arvosana on +1, on pieni, mutta ennen kaikkea se on ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Eli se palautuu siinäkin riittävän nopeasti, kun mennään tutustumaan koiraan, niin vähän varovasti siinä, mutta se laukee nopeasti se hyökkäys. Sitten on toimintakyky, se on Hertan eräänlainen rohkeus, miten se pystyy tuolla radalla vastustamaan joko todellista tai luuloteltua uhkaa, miten se niissä tilanteissa toimii järkevästi ja ennen kaikkea joutumatta pelon valtaan. Tässä on erikoiskokeena kelkka ja pimeä huone. Niin kelkan tulo, sehän hirvittää sitä, mutta tässä se vielä pystyy taistelemaan. Sitten kun se kelkka pysähtyy, kun meidän pitäisi katsoa kuinka rohkeasti se menee sitten tutustumaan, niin siinä se tarvii selkeästi apuja, liikettä muuta ennen kuin se sille saadaan. Silti siitä jää vielä muistikuva siitä. Pimeässä huoneessa, niin
kulkee varovasti, me valo-ohjauksella viedään sitä eteenpäin. Me ollaan tosi hiljaa paikoillaan, että me ei millään tavalla aiheutetä sille ylimääräistä ärsyä. Ja sitten jos miettii tätä terävyys, puolustushyökkäyskäytöstä, että rohkeus loppuu vähän molemmissa, niin kokonaisuudessaan sen toimintakyvyn arvosana on -1 on pieni. Joo. Ja tämä pieni tarkoittaa sitä, että se ei itse pysty ratkomaan tilanteita, vaan se tarvii sun apua. Pluspisteitä kertyy 155, miinuspisteitä tulee ainoastaan pienestä toimintakyvystä 15 pistettä, eli loppupisteet on 104. Selvä. Jäikö kysyttävää? Ei jäänyt. Aina.